Lämpimästi tervetuloa Andasin aamuvebinaariin, jonka teemana tänään on johtoryhmän näkymätön kitka. Mun nimi on Eeva Jaakonsalo, mä oon Andasin perustaja ja olen perustanut Andasin tuossa 12 vuotta sitten suurin piirtein. Sitä ennen mä tein pitkän uran business- ja strategiakonsulttina ja mainostoimiston toimitusjohtajana ja sitten tein vähän sen sivuttaisen liikkeen myöskin ihan toisenlaisiin tehtäviin. Mä olin Suomen Punaisen Ristin veripalvelun johtoryhmässä ja siellä mun vastuualueena oli toimitusketjun hallinta, eli koko se prosessi siitä, kun luovuttaja luovuttaa verta ja sitten se kulkee läpi sen toimitusketjun ja sen prosessin siihen pisteeseen, että se annetaan verivalmisteen vastaanottajalle. Niin se oli mun vastuualueeni siellä veripalvelussa. Eli sekä näissä asiantuntijaorganisaatioissa, konsulttifirmassa ja mainostoimistossa ja valmennusyrityksissä ja sitten siellä veripalvelussa, niin mä oon ollut erilaisissa johtotehtävissä ja tietysti myös nähnyt monenlaista johtamista. Ja sitten Andasin perustin tosiaan noin 12 vuotta sitten johtamisen kehittämiseen. Ja joo, sitä teen siis nykyään. Ja mun peruskoulutus on siis ekonomi, mutta sitten mä oon sen jälkeen tosi paljon kouluttautunut myös niin kuin näihin liitännäisissä asioissa ja erityisesti ehkä siinä niin kuin kasvattanut ymmärrystäni ja osaamistani siinä, miten ihmisen mieli toimii, koska se liittyy niin voimakkaasti siihen, että miten me johdetaan muita ja myös ehkä lähtökohtaisesti miten me johdamme itseämme. Ja kun me saadaan siihen keinoja ja ymmärrystä ja työkaluja, niin meidän on myös helpompi johtaa muita. Andas sitten puolestaan, mitä Andas tekee, niin sen voi oikeastaan tai jakaa kahteen tällaiseen pilariin tai kahden jalan varaan. Yksi on nimenomaan tämä johtoryhmätyöskentely ja johtajien coaching. Tarkoittaa siis sekä koko johtoryhmän fasilitointia ja sen dynamiikan ja vuorovaikutuksen ja toimintatapojen niin kuin kehittämistä, että sitten yksittäisten johtajien one-to-one coachingia. Mulla on molempia aika tasaisesti. Ja sitten toisaalta me tehdään aika paljon työkyvyn ja hyvinvoinnin johtamishankkeita sitten koko organisaatiossa. Ne voi olla kaikkea jostain työhyvinvointipäivistä tai strategiapäivistä sitten esimerkiksi esihenkilöiden koulutusohjelmaan, että miten johdat työkykyä, miten johdat työhyvinvointia ja niin poispäin. Että nämä on niin kuin ne peruspilarit ja sitten tietysti hankkeet niiden sisällä on hyvin moninaisia, koska jokainen organisaatio on omanlaisensa, jokainen johtaja on omanlaisensa, jokainen tilanne on omanlaisensa, mutta näiden ympärillä on niin kuin se Andasin ammattitaito. No niin, ja tänään sitten on tarkoitus puhua johtoryhmätyöskentelystä, eli tuosta ensimmäisestä pilarista, jos niin voi sanoa. Ja siinä ehkä niin kuin lähtökohtana on se ajatus, että johtoryhmän täytyy toimia mahdollisimman hyvin yhteen ja pelata ikään kuin keskenään mahdollisimman hyvin, jotta siitä tulee huipputiimi. Et se ei niinkään ole siitä, on silläkin tietysti merkitystä, että siihen palkataan oikeat ihmiset ja ikään kuin omien alojensa asiantuntijat ja ammattilaiset, mutta tosi paljon on kiinni myös siitä, että miten sen johtoryhmän keskinäiset välit toimii. Koska se on itse asiassa aika monessakin organisaatiossa vähän haasteellista. Nimittäin meillä on kaikilla meillä on tiettyjä psykologisia perustarpeita, joista kaksi on merkitty tähän. Tarve kokea autonomiaa ja tarve kokea yhteisöllisyyttä tai yhteenkuuluvuutta. Sen takia minulla on tässä osittain näitä englanninkielisiä dioja, pahoittelen sekakielestä, mutta tässäkin niin toi relatedness-sana on parempi englanniksi kuin suomeksi, jos siihen kirjoittaisi yhteisöllisyys tai jotakin, koska tuo relatedness tarkoittaa sitä, että kaikki on suhteessa toisiinsa. Me ei missään toimita yksin, vaan me ollaan aina suhteessa johonkin toiseen tai toisiin. Ja me kaikki tarvitaan näitä kumpaakin puolta tässä äärettömässä loopissa, jos niin voi sanoa. Eli me kaikki tarvitaan sitä kokemusta, että me ollaan autonomisia toimijoita ja itse ikään kuin pystytään määräämään ja määrittelemään oma työmme ja tekemään päätöksiä ja priorisoimaan ja niin poispäin. Meillä täytyy olla sellainen voimakas kokemus autonomiasta. Mutta yhtä lailla me ollaan kaikki aina osa jotain suurempaa yhteisöä ja jotain kokonaisuutta, ja tässä tapauksessa nyt sitten johtoryhmää.
Ja tyypillistä on, että johtaviin positioihin päätyneet ihmiset yleensä heillä on aika voimakas toi autonomian puoli. Ikään kuin, että on helppo tehdä päätöksiä, on helppo luottaa itseensä, on helppo ottaa vastuuta, on helppo jotenkin ikään kuin toimia aika itseohjautuvasti ja varmasti ja no, autonomisesti. Ja sitten kun koko johtoryhmä koostuu ihmisistä, joilla on voimakas itseohjautuvuus ja autonomia, niin sitten siellä voi tulla vähän sellaista kitkaa, kun on totuttu siihen, että minua kuunnellaan ja minä sanon, miten asiat menee. Mä tietenkin nyt vähän liioittelen, mutta en paljon. Jolloin monessa johtoryhmässä toi relatedness-puoli, eli sen niin kuin käsittäminen, että me kuitenkin kaikki toimitaan tässä suhteessa toisiimme, ja meidän on, niin kuin, meitä kaikkia hyödyttää se, että me ymmärretään, miten me parhaalla mahdollisella tavalla voidaan niin kuin hyödyntää ja edesauttaa tätä yhteisöllisyyttä tai tätä relatednessia, niin se saattaa olla joissakin tilanteissa aika haasteellista. Ja se, mikä siellä on kaikkein keskeisin elementti, joka sitä rakentaa, on luottamus toisiin. Ja sekin on haastavaa, ja nämä on niin kuin joskus vähän sellainen touchy subjects, että miten niitä voi ottaa puheeksi tai sanottaa, että jos on luottamuspulaa johtoryhmässä. Että jos on niin kuin ikään kuin kokemuksen kautta oivaltanut, että täällä pärjää kukin vain omilla eväillään ja vähän niin kuin kyynärpää taktiikalla ja pitää ottaa sitä tilaa, jotta sitä saa, niin sitten voi olla vähän haasteellista luottaa niihin johtoryhmäkollegoihin. Ja kuitenkin se luottamus on se pohja, minkä päällä sitten ne kaikkein parhaiten menestyvät johtoryhmät toimii. Ja sitten nykyisessä työelämässä ja tässä niin kuin liiketaloudellisessa tilanteessa ja maailmanpoliittisessa tilanteessa, missä me ollaan, niin on jatkuvasti tilanteita, joissa se johtoryhmän sisäinen luottamus on koetuksella. Ja tuossa on nyt joitakin asioita tuossa listalla. Tyypillisesti aina, jos on joku muutos tai epäjatkuvuuskohta, niin se koettelee sitä luottamusta ja sitä turvallisuuden tunnetta sen johtoryhmän sisällä. Kaikki paineiset tilanteet, riskitilanteet, epävarmuus, mistä tahansa toimintaympäristössä, luonnollisesti konfliktit, virheet, stressi, se, että ollaan kuormittuneita, se itsessään jo vaikuttaa tosi paljon, tai sitten se, että johtoryhmän jäsenet keskenään haastaa tai kyseenalaistaa toisiansa. Eli tässä on niin isoja ja pieniä asioita, jotka kaikki vuorollaan niin kuin nakertaa sitä tai koettelee sitä johtoryhmän sisäistä luottamusta. Ja nyt jos otetaan pelkästään noin 3 ensimmäistä, muutokset, painetilanteet, riskinotto, niin kaikki yritykset, missä mä oon ollut viimeisen 10 vuoden aikana, ja niitä on aika monta, niin niissä on kaikissa nuo tilanteet päällä koko ajan. Ja varsinkin nyt näinä aikoina, mun mielestä viime vuosina, niin lähes jokainen yritys on jonkinlaisessa transformaatiossa. Pitää muuttua siitä vanhasta toimintamallista kohti uusia palveluita tai tuotteita tai uutta teknologiaa tai uusia markkina-alueita tai mitä. Että on niin kuin koko ajan, ja nimenomaan transformaatio on se sana, mitä mä kuulen joka paikassa, että on niin kuin aika isojakin muutoksia meneillään. Ja sitten samalla on kannattavuuspainetta ja kustannussäästöpainetta. Eli muutos- ja painetilanne on niin kuin läsnä koko ajan. Ja sitten useimmiten niihin liittyy myös jonkinlaista riskinottoa tai jonkinlaista epävarmuutta. Tämä on se todellisuus, jossa lähes kaikki johtoryhmät tällä hetkellä on. Ja sitten kun kuvailin tuota edellistä, että on se voimakas sellainen autonomia ja myös voimakas näyttämisen ja pärjäämisen tarve, ja ehkä ihan aidostikin, että on pakko pärjätä, jotta säilyttää sen positionsa siinä johtoryhmässä ja siinä organisaatiossa. Niin silloin se autonomian puoli siinä loopissa ikään kuin kovettuu tai vahvistuu, että mun on pakko pitää kiinni tästä, mitä minä ajan, ja mun yksikön tai mun liiketoiminta-alueen tai mikä se on, mun divisioonan tavoitteista ja resursseista ja muusta. Ja sitten se menee sellaiseksi sisäiseksi taisteluksi helposti. Ja sitten se saattaa näyttäytyä, tämä luottamuksen puute tai sen niin kuin vapiseminen, jos niin voi sanoa, niin se saattaa näyttäytyä aika monenlaisena käyttäytymisenä siellä johtoryhmässä.
Ja koska ihmiset tyypillisesti sitten, jos kokee olevansa uhattuna tai jotenkin epävarma tai ettei uskalla luottaa toisiin, niin me ikään kuin vetäydytään meidän tällaisiin selviytymistoimintamalleihin tai selviytymismekanismeihin. Ja tätä näkyy myös tosi paljon johtoryhmissä, joita mä oon päässyt coachaamaan. Tietenkin joskus se voi olla aika subliimia, aika hienovaraista, mutta silti näitä pystyy tunnistamaan sieltä. Että joko voi olla esimerkiksi tosi aggressiivinen ja haastaa tai asettuu vähän sellaiseen niin kuin yläpositioon, josta katselee muita ja sillä että no niin. Tai sitten vetäytyy, että no ihan sama, tehkää te mitä teette. Tai semmoinen passiivis-aggressiivisuus. Helposti voidaan kyseenalaistaa tai ylianalysoida jotakin asiaa niin, että siinä ei ikinä päästä päätökseen. Että ikään kuin, koska on epävarma, koska on epäluottamusta, niin on parempi vaan jauhaa ja parkkeerata se asia ja palata siihen taas seuraavassa johtoryhmän kokouksessa, koska no niin. Ja sitten hirmu yleistä on vitsailu ja sarkasmi. Totta kai huumorille on paikkansa kaikessa, jokaisessa työyhteisössä ja toivottavasti johtoryhmissäkin, mutta huumori on eri asia kuin se, että heittää kaiken aina vitsiksi tai heittää sarkastisia kommentteja. Mulla on yksi johtoryhmä tälläkin hetkellä, jossa tai toimitusjohtaja, kun keskustelut käy liian hankaliksi ja jotenkin jollakin lailla hänelle niin kuin epämukaviksi, niin hän heittää sen aina vitsiksi. Ja sitten se keskustelu tyssää siihen. Ja sitten se muu johtoryhmä jää odottamaan, että no, mutta viedäänkö me tätä asiaa, päästäänkö me niin keskustelemaan tästä, ja ikinä ei oikein päästä sinne asian ytimeen, koska no niin, ja sitten sieltä tulee joku vitsi, ja sitten se katkaisee sen keskustelun. Sitten on muitakin, itsensä tai toisten vähättelyä, tai se, että itse vaikka ärsyyntyy tai jotakin ja sitten projisoi sen johonkin toiseen, että kun sä oot aina tollanen. Tai sitten hyvin usein syyn etsiminen itsensä ulkopuolelta, joko itsensä henkilönä tai sen johtoryhmän ulkopuolelta. Että kyllähän me, mutta kun organisaatio ei. Ja nämä tällaiset selviytymismekanismit on tosi inhimillisiä. Meillä kaikilla on niitä ja me kaikki mennään niihin omiin ikään kuin hyväksi todettuihin turvallisiin selviytymismekanismeihin silloin, kun tilanne käy meille haastavaksi. Mutta sitten kun puhutaan johtoryhmästä ja yrityksen johtamisesta, missä pitäisi pystyä kuitenkin aika rationaalisesti ja analyyttisesti ja yhteisymmärryksessä käsittelemään vaikeitakin asioita, niin silloin jos me ollaan näissä meidän selviytymispoteroissa, niin se vaikuttaa todella paljon siihen johtoryhmätyöskentelyyn ja siis vaikeuttaa sitä. Ja se on sitä näkymätöntä kitkaa, jota mä paljon näen ja jota mä koitan sitten yhteisesti sen johtoryhmän kanssa työstää. Ja se on sillä tavalla vähän haastavaa, että se on nimenomaan näkymätöntä. Ja se on sellaista ihmisten välistä ja rivien välissä olevaa kitkaa, jota ei ole aina ihan helppo pukea sanoiksi. Ja sitten vaikka sen saisi puettua sanoiksikin, niin sitten se on vähän sellaista niin kuin, se voi olla vähän noloa, tai se voi tuntua vähän pelottavalta puhua siitä, tai vähintäänkin haastavaa, niin sitten täytyy löytää keinoja, millä tehdä se näkyväksi ja päästä käsittelemään sitä. Ja sitten siinä on vielä sekin, että tavallaan useinkaan ei edes ajatella näitä asioita. Ja sitten jos niitä ajatellaan, niin sitten ajatellaan, että no mutta se nyt vaan on sellainen. Että no, me ollaan kaikki erilaisia ja toi nyt on vaan tommonen, että se aina vitsailee kaikesta. Tai että mä nyt on vaan sellainen, että mä sitten lopulta heitän hanskat tiskiin ja sillä. Mutta ei meidän tarvitse olla. Meillä on tietysti niin kuin joitakin tyypillisiä toimintatapoja ja käyttäytymispiirteitä, mutta työyhteisössä ja johtoasemassa oleva ihminen pystyy kyllä muuttamaan käyttäytymistään. Et ei tarvitse olla semmoista, että no toi on aina tollainen. Vaan jos me niin kyetään tunnistamaan, että tämä ei ole meillä järkevää, tämä ei ole rakentavaa, tämä ei vie meitä eteenpäin, niin mitenhän me voitaisiin muuttaa tätä sitten? No ja usein sitten se tavallaan kilpistyy tämän tyyppisiin kysymyksiin ja näistä mä usein sitten aloitan, tai nämä on ainakin alkupäässä hankkeita, että miten niin kuin tavallaan, että
miten se näyttäytyy sitten siinä johtoryhmätyöskentelyssä. Ja lähtien ihan siitä, että ymmärretäänkö me samalla tavalla se, mitä me ollaan täällä tekemässä. Että onko meillä yhteinen selkeä käsitys siitä meidän strategiasta ja missiosta, ja onko se sillä tavalla kuvailtu ja sanotettu, että se on ymmärrettävissä. Koska jos ei me ymmärretä sitä samalla tavalla, niin kuinka ihmeessä me voidaan johtaa tätä organisaatiota niin, että ne ymmärtäisivät sen samalla tavalla. Ja häkellyttävän usein jo tässä kohdassa pysähdytään, että joo, tätä meidän täytyy miettiä. Sitten tosi tärkeä on konfliktien käsittelykyky, että pystyykö me olemaan eriäviä näkemyksiä ja pystytäänkö me käsittelemään niitä ilman, että se käy liian niin kuin hektiseksi tai jotakin muuta, ja pystytäänkö me tekemään päätöksiä. Ja tässä nyt esimerkiksi se vitsaileva toimitusjohtaja, niin kun tulee liian paljon eriäviä näkemyksiä, niin sitten se menee vitsiksi ja sitten ei ikinä päästä sinne päätökseen. Sitten 3. ja 4. on oikeastaan mun maailmassa menee vähän käsi käteen, mutta tavallaan se, että ollaanko me johtoryhmänä sitoutuneita toisiimme ja puolustetaan toinen toisiamme niin kuin sekä sisäisesti että ulkoisesti. Ja samalla näyttäytytäänkö me sitten sinne organisaation päin yhtenäisenä rintamana ikään kuin. Että sitten jos tehdään joku päätös, vaikka minä johtoryhmän jäsenenä olisin ollut siitä eri mieltä, niin me ollaan voitu käydä se keskustelu siellä sisäisesti, vaikka se olisi ollut vaikeakin keskustelu. Mutta sitten me ollaan päästy johonkin päätökseen, ja sitten kun mä vien sen sinne omaan organisaatiooni, niin mä vien sen yhteisenä myös minun päätöksenäni. Eikä niin, että mä vien sen sinne organisaatioon ja silleen, että no johtoryhmässä nyt päätettiin ja pyöräytän kerran silmiä, niin se vesittää sen koko homman. Silloin se mun organisaatio tietää, että no me ei oikeasti ajatella näin. Että me nyt pelataan tässä mukana, mutta oikeasti me tehdään sitten niin kuin meitä lystää tai mikä se sittenkin onkaan se tulkinta siellä. Ja sitten 5. liittyy tähän ikuisuuskysymykseen, siiloutumiseen ja siilojen poistoon, että lähteekö se sieltä johtoryhmätasolta asti jo, että me tehokkaasti työskennellään toinen toistemme ja toinen toisten yksiköiden kanssa niin, että se on mahdollista sitten muuallakin organisaatiossa. Mutta sitten se pluskysymys, bonuskysymys tässä on se, että miten me johtoryhmänä pystytään toimimaan silloinkin, kun meillä on painetta, muutoksia, konflikteja, ja miten me pystytään kannattelemaan niitä hankaliakin tuntemuksia, mitä ne väkisinkin tuo tullessaan. Varsinkin vaikeat päätökset, mutta siis sellaiset esimerkiksi sopeuttamispäätökset tai muut, mutta myös riskinotto aiheuttaa hankalia tunteita tai niin tuon tyyppiset kysymykset. Et ei tarvitse aina tarkoittaa niin kuin negatiivista, mutta siihen sisältyy paljon tunteita johtoryhmätyöskentelyyn ja johtamiseen ylipäätään. Sanotaan jopa, että johtaminen on emotionaalista työtä. Eli se tarkoittaa sitä, että johtaja on sitten ylimmässä johdossa tai esihenkilönä tai missä vaan, niin on koko ajan vuorovaikutuksessa toisten ihmisten kanssa. Ja koko ajan pitää ikään kuin, vähän niin kuin jättää se, mitä itse oli tekemässä ja ottaa vastaan sitä, mitä ne muut tarvitsevat minulta. Ja useimmiten, kun vaikka tiimiläinen tulee johtoryhmän jäsenen pakeille tai jotakin muuta, niin useimmiten tullaan jonkun kysymyksen tai haasteen tai ongelman kanssa tai jonkun tulipalon, mikä pitää sammuttaa tai jotain, että niihin usein liittyy aina joku paine tai joku tunnesävy, joku hankala tunnesävy. Ja sitten se johtaja joutuu ikään kuin ottamaan sen vastaan ja keskeyttää sen, mitä itse oli tekemässä ja ottaa vastaan sen asian ja siihen liittyvän tunnesävyn. Ja sitten auttaa sitä ihmistä tai niitä ihmisiä jotenkin säätelemään sitä ja käsittelemään sekä sitä asiaa että sitä tunnetta. Ja sitten lisäksi joutuu vielä säätelemään omia tunnereaktioitaan, koska voihan se olla, että se asia tai se ihminen tai tapa, millä se esitetään, nostattaa siinä johtajassakin jotakin tunnereaktioita, mutta niitä ei voi oksentaa siihen pöytään saman tien, että no kuule, on täällä nyt muillakin vaikeaa, vaan täytyy ikään kuin kannatella ja säädellä sitä omaa tunnekokemusta. Eli johtamistilanteet on tosi paljon tällaista emotionaalista työtä, joka on sellaista niin sanottua metatyötä, mitä me ei välttämättä ikään kuin lasketa työn tekemiseksi eikä huomata, mutta sitten me huomataan kyllä sen kuormittavuus. Eli että sitten kun joku tilanne on ohi tai työpäivä on ohi tai mikä se hetki onkaan, niin on semmoinen olo, että hyvänen aika, että mä oon kuormittunut ja uupunut tästä kaikesta, mitä mä joudun kannattelemaan. Ei pelkästään siitä työn substanssista, vaan siitä kaikesta emotionaalisesta työstä, mitä sen ympärillä on.
Ja jos tämä oli nyt tavallaan vähän niin kuin intro siihen mun ajattelutapaan tai filosofiaan, lähestymistapaan, tähän, että mitä mä tarkoitan sillä johtoryhmän näkymättömällä kitkalla. Niin. Ja mun hypoteesihan on se, ja se on jo todennettu useammassa eri johtoryhmässä, että kun me päästään siihen kiinni ja päästään työstämään sitä ja päästään vähentämään sitä kitkaa, niin se johtoryhmä pystyy toimimaan paljon niin kuin sulavammin, joustavammin, tehokkaammin, jolloin päästään käsittelemään, tavallaan niin kuin pystytään puhumaan niistä asioista enemmän kuin vellomaan siinä, tai niin kuin tarpomaan suossa siinä tämmöisessä emotionaalisessa kitkassa. Eli se helpottaa sitä johtoryhmän työskentelyä ja osaltaan myös sitten tehostaa sitä. Plus, että kaikki mitä johtoryhmässä tapahtuu, niin tihkuu myös sinne organisaatioon. Et jos se johtoryhmä on jotenkin eripurainen tai kovin kitkainen tavalla tai toisella, niin vaikka johtoryhmässä ehkä kuvitellaan, että no tämä pysyy täällä meidän neukkarin seinien sisällä, eikä niin kuin, ei muun organisaation tarvitse tietää sitä, aina ne tietää. Se aina tihkuu sinne organisaation tavalla tai toisella, joko niin, että joku johtoryhmästä ihan avoimesti kuitenkin puhuu omalle organisaatiollensa, tai sitten se tulee just niissä sellaisissa pienissä silmien pyöräytyksissä tai huokauksissa, tai ihan tosi semmoisissa hienovaraisissa sanavalinnoissa, että no johtoryhmässä on päätetty, jolloin ikään kuin ulkoistaa itsensä siitä päätöksestä. Tai sitten sellainen, mitä yksi johtoryhmä sanoi, että he olivat saaneet positiivista palautetta organisaatiosta, kun ne oli mennyt johtoryhmänä yhdessä lounaalle ja istunut siis niin kuin kaikkien muidenkin seassa, mutta tavallaan niin kuin yhteisenä porukkana jossain lounasruokalan pöydässä ja nauranut ja vitsailu ja niin kuin selvästi tarkoittamatta sitä, se ei ollut siis suunniteltua. Mutta selvästi niin kuin viestittänyt sinne muulle organisaatiolle, että hei, meillä on kiva yhdessä ja me tullaan hyvin toimeen keskenämme. Niin kaikki tämä tihkuu sinne organisaatioon. Niin sen takia sekin on niin kuin sitä näkymätöntä kitkaa ja semmoista tiedostamatonta tai sellaista, että kuvitellaan, että ei tällä ole merkitystä, mutta sillä itse asiassa on ihan valtava merkitys. Niin jos tämä on nyt se ikään kuin se filosofia tai se näkökulma tähän, niin miten se sitten käytännössä tässä nyt tänne hengähdys välissä. Mutta miten mä sitten käytännössä lähestyn tätä sitten, jos sanotaan, että on toimitusjohtaja, joka on tunnistanut jonkinlaista tällaista problematiikkaa omassa johtoryhmässään, niin miten se prosessi sitten käytännössä voisi mennä? No niin kuin mä sanoin jo tuossa alussa, niin kaikki johtoryhmät on erilaisia, kaikki firmat on erilaisia, että se niin kuin, ei ole yhtä one size fits all, mutta on toki jonkinlaista niin kuin hahmotelmaa siitä, miten se yleensä menee. Ja yleensä se lähtee siitä, että käydään toimitusjohtajan kanssa, tai jossakin tapauksessa se on HR-johtaja tai jotakin, mutta kuitenkin ikään kuin toimeksiantajan kanssa käydään ensin joitakin keskusteluja, joissa koitetaan kartoittaa näitä asioita. Mä klikkailen ne nyt kaikki tuohon näkyviin. Et ensinnäkin tietysti se, että mitä sieltä toimitusjohtajalta ja sitä kautta myös johtoryhmältä odotetaan, että tavallaan, että mikä on se hallituksen näkökulma tähän, varsinkin jos puhutaan toimitusjohtajan kanssa, että mitkä on ne, jossain on kahden tulen välissä, hallituksen odotukset ja sitten se organisaatio, ja hän on siinä välissä, niin mikä se on se realiteetti, jossa se toimitusjohtaja toimii. Ja sitten toisaalta luonnollisesti sen yrityksen asettamat strategiset ja operatiiviset tavoitteet, että saadaan tavallaan niin kuin se kenttä, millä me ollaan. Että nämä on nyt ne odotukset ja nämä on ne tavoitteet, mihin me ollaan menossa, ja tätä varten sen johtoryhmän pitäisi toimia. Ja se johtaa tietenkin sit siihen, että no mitkä on ne kyvykkyydet, mitä sieltä johtoryhmältä edellytetään. Nyt mä omassa roolissani en mene oikeastaan koskaan siihen, että onko ne johtoryhmän jäsenet nyt oikeita vai ei, että onko ikään kuin rekrytoitu oikeita ihmisiä, vaan enemmänkin se, että tällä porukalla, että mitkä on ne kyvykkyydet ja mitä me nähdään ja onko siellä jotain niin kuin paikattavaa tai jotakin muuta. Ja sitten aika keskeinen on tuo nelonen, tuo johtoryhmän toivottu dynamiikka ja rooli, eli että miten se toimitusjohtaja näkee sen oman johtoryhmänsä tai oman ikään kuin suhteensa siihen johtoryhmään, että onko se johtoryhmä ikään kuin hänen työrukkasensa, joka mahdollistaa hänen
onnistumisen ja tietenkin sitä kautta yrityksen onnistumisen. Eli että hän johtaa ja ne muut ikään kuin tuottaa hänelle sitä, mitä hän tarvitsee. Vai mä ajattelen sitä usein sellaisena niin kuin liukukatkaisijana, että se on yksi äärilaita. Ja toinen äärilaita on se, että toimitusjohtaja on ihan yhtä lailla tiimin jäsen kuin ne kaikki muutkin ja tehdään yhdessä ja jotenkin niin kuin hyvin demokraattisesti. Ja tämä ei ole aina ihan selvää tai ei ainakaan niin kuin selkeästi artikuloitua, että mitä se toimitusjohtaja odottaa siltä johtoryhmältänsä ja mikä sen rooli on ja miten se niin kuin toimitusjohtajan ja johtoryhmän välinen dynamiikka halutaan toimivan. Tai vaikka se olisi vaikka toimitusjohtajalle selvää, niin se ei välttämättä ole niille johtoryhmäläisille selvää. Eli tästäkin kannattaa käydä keskustelu, että nähdäänkö me, ymmärretäänkö me tämä samalla tavalla ja onko meillä samanlainen käsitys tästä. Ja sitten tietysti alkukeskusteluissa puhutaan myös siitä, että jos jo on jotain kitkatekijöitä, jotka on tiedossa, joko sen toimitusjohtajan huomaamia, joita hän ei ole sanottanut vielä muille, tai jotakin, mitä jo koko porukka tietää. Niin otetaan nekin siihen mukaan, että saadaan ikään kuin tämmöinen lähtötilanne siitä, että missä me ollaan ja miksi tämä hanke halutaan käynnistää ja mitä sillä tavoitellaan. Ja tietenkin tavoitellaan sitä, että päästään niihin strategisiin ja operatiivisiin tavoitteisiin ja että toimitusjohtaja voi viedä niin kuin hallitukseen sellaista materiaalia, mitä hallitus mielellään haluaa nähdä. No niin, eli toi on se lähtökohta ja sitten se prosessi yleensä menee niin, että meillä on siis tosiaan se lähtötilanne ja tämän jumppaamiseen voi mennä jonkin verran aikaa, ainakin 2-3 tapaamista, että ikään kuin kartoitetaan sitä jos nyt ajatellaan, että lähdetään toimitusjohtajan kanssa liikenteeseen, että rauhassa mietitään, että mitä hän tarvitsee. Tavoitteenahan tällaisella hankkeella on se, että päästään ikään kuin tekemään sellaisia toimenpiteitä, että ne hyödyttää paitsi sitä johtoryhmää kokonaisuutena, niin sitä toimitusjohtajaa, että hän saa johdettua sitä firmaa sinne päin, minne oli tarkoitus. Eli tehdään tämä tämmöinen lähtötilanne keskustelu yhdessä ja sitten on monenlaista erilaista diagnostiikkaa, mitä mä tykkään käyttää ja ne ei ole mitenkään kiveen hakattuja, vaan näitä voidaan sitten valita vähän sen lähtötilanteen mukaan ja tarpeiden mukaan, mutta yleisesti useimmiten se alkaa siitä, että sitten mä haastattelen vielä koko johtoryhmän, jokaisen one-to-one. Että saadaan sitten myös niin kuin sen koko johtoryhmän näkemys siitä lähtötilanteesta. Mutta sitten on monenlaisia muita, voidaan tehdä erilaisia kyselyitä, aika usein käytetään persoonallisuustyökaluja, erilaisia itsearviointityökaluja ja sitten observointia käytän tosi paljon, tai sehän tulee vähän niin kuin kaupan päälle se observointi, kun mä tuun mukaan sinne fasilitoimaan, niin koko ajanhan mä observoin sitä vuorovaikutusta ja tilanottoa ja hapenottoa ja kitkaa ja muuta, mutta sitten voidaan tehdä myös ihan niin kuin erikseen jotain observointitilanteita. Sitten on erilaisia tiimiroolianalyysejä ja muita, eli meillä on niin kuin monenlaisia työkaluja siinä valikossa, mitä voidaan käyttää. Ja sitten tehdään jotakin tästä diagnostiikasta ja sitten sen pohjalta ihan perinteistä workshoppaamista sen johtoryhmän kanssa. Eli että sitten kun tästä diagnostiikasta tunnistetaan joitakin teemoja, että okei, täällä näyttäisi olevan sitä kitkaa kaikkein eniten. Että se on vaikka konfliktien käsittely, että tässä johtoryhmässä on tosi vaikea käsitellä konflikteja, että mieluummin niin kuin vaietaan tai mitä se sitten ikinä onkaan. Niin sitten me voidaan tehdä konfliktiworkshoppi. Tai mitä ne ikinä voikaan olla, mutta esimerkkinä. Ja sitten siitä päästään johonkin yhteisiin johtopäätöksiin ja toimenpiteisiin ja sopimuksiin, että miten me tätä nyt tehdään. Ja nuo on usein hyvinkin antoisia nuo workshopit, sikäli että mä koitan niissä pitää yleensä teorian aika minimissä. Toki sitäkin tarvitaan, koska usein ihmiset haluavat tietää, että miksi ja kuka näin sanoo. Eli kyllä sitä teoriaakin tulee, mutta sitten enemmän käytetään tuota diagnostiikasta saatua materiaalia, eli sitä, että näin te itse sanoitte, tai tältä tämä näyttää tämän mittarin valossa, tai mitä se ikinä onkaan, jolloin se on faktisesti juuri siitä johtoryhmästä saatua dataa, jota voidaan sitten yhteisesti työstää. Ja sitten se tietysti johtaa siihen, että toivon mukaan
tapahtuu jotain toimenpiteitä, jotain muutoksia, jotakin niin kuin käyttäytymisen modifiointia tai muuta, ja sitten sitä seurataan. Ja sitten tuo tuki voi tarkoittaa myös monenlaista, että usein voi käydä esimerkiksi niin, että on johtoryhmän yhteinen hanke, ja sitten se poikii siitä, että joku johtoryhmän jäsen tai jopa kaikki haluaa one-to-one coachingia. Ja sitten se tuki voi olla sitä, että tavataan muutaman kerran kahden kesken ja sparraillaan ja coachataan. Ja sitten tulee taas joku uusi workshop ja niin poispäin. Ja tietenkin otetaan myös niiden osallistujien feedbackia ja palautetta. Ja sitten voi olla, että todetaan, että okei, tämä meni näin, mutta nyt me tarvitaan uutta diagnostiikkaa, että nyt tehdäänkin joku toinen, palataan tuonne diagnostiikka-askeleelle ja tehdään jotain muuta. Et mun tapa toimia johtoryhmien kanssa on sillä melko orgaaninen, jos voisi niin sanoa, että maksimissaan puolen vuoden hankkeita, että voidaan sopia niin kuin 2 tai 3 tuollaista diagnoosityökalua ja workshoppia, ja se on jo aika paljon, koska siinähän se ymmärrys ja osaaminen kehittyy matkan varrella ja myös se johtoryhmän dynamiikka jo alkaa vähän muuttua, niin sitten voidaan katsoa, että okei, nyt me ollaan päästy tähän pisteeseen, onko kaikki tyytyväisiä, jatkatteko omillanne vai tehdäänkö joku uusi ikään kuin etappi sen jälkeen. Että aika sillä tavalla todella orgaaninen on minusta hyvä nimi sille tai termi sille, että yhteisesti sitä pohditaan, että mikä on järkevää seuraavaksi. No sitten mulla on muutama näitä työkaluja, näitä diagnostiikkatyökaluja tässä. En aio mennä niihin mitenkään sen syvällisemmin, mutta vaan mainitakseni, että yksi, minkä mainitsinkin, että aika paljon käytetään, niin on persoonallisuusprofilointi. Ja mä oon käyttänyt tätä Workplace Big Fivea, joka on maailmanlaajuisestikin niin kuin käytetyin ja hyväksytyin niin kuin työn kontekstiin ja johtamisen kontekstiin modifioitu persoonallisuusprofilointi. Ja sieltä Big Five tarkoittaa noita 5 tämmöistä ihmisen persoonallisuuden pääpiirrettä, ja niiden alla on sitten 30 alapiirrettä, ja jokainen tekee sen. Se on netissä tehtävä semmoinen kysely tai semmoinen, johon menee ehkä 15 minuuttia, kun sen tekee, ja sitten jokainen saa siitä sen oman raporttinsa. Ja mä oon käyttänyt tätä yleensä niin, tai se prosessi on mennyt niin, että kun kaikki vastaa sen oman kyselynsä, niin sitten mä käyn jokaisen johtoryhmäläisen kanssa hänen oman raporttinsa ensin 2 kesken läpi, koska sieltä tulee dataa aivan valtavasti, ja sitä täytyy joskus vähän pureskella ja vähän sulatella, niin mä oon todennut parhaaksi sen, että ensin on one-to-one aika, tunnin Teams esimerkiksi varattu, missä kaikessa rauhassa käydään sen henkilön oma raportti läpi. Ja jos se herättää kysymyksiä tai muuta, niin sitten me ehditään rauhassa yhdessä pohtia se. Ja sitten sen jälkeen on johtoryhmän yhteinen workshoppi, jossa sitten katsotaan tiimitasolla niitä, että minkälainen me olemme tiiminä, mitä tulee näihin persoonallisuusprofiileihin ja mitä vahvuuksia, missä meillä on ehkä niin kuin, tyhjiä kohtia, jos niin voi sanoa. Ja luonnollisesti goes without saying, että ei ole olemassa mitään yhtä optimaalista profiilia, vaan kaikki on herttaisen erilaisia, ja sehän se on se vahvuuskin. Ja itse asiassa tutkimusten mukaan vahvimmat johtoryhmät, parhaiten menestyvät johtoryhmät on sellaisia, missä on mahdollisimman heterogeeniset persoonallisuusprofiilit, eli mahdollisimman erilaisia. Mutta siinä piilee pieni sudenkuoppa, niin sillä myös niin kuin huonoiten menestyvät on niitä kaikkein heterogeenisimpia. Eli sitä heterogeenisyyttä täytyy osata johtaa. Ja se on se pointti, että ymmärretään se, millä tavalla me ollaan erilaisia ja miten me hyödynnetään sitä. Mutta jos me ei osata hyödyntää sitä, niin silloin se johtaa just siihen kitkaan, että me ollaan vaan niin erilaisia, että me ei päästä niinku yhteisymmärrykseen. Niin sitä se tarkoittaa tässäkin nyt sit se näkymätön kitka. Ja mä otin tähän vaan tällaisen yhden tavan tarkastella noita persoonallisuusprofiileja. Siellä on varmasti niin kuin 80 erilaista tapaa tarkastella, että sitä niin kuin, kuten sanottu, sitä materiaalia tulee tosi paljon, niin siitä saa myös todella paljon erilaista niin kuin, tulokulmaa siihen. Mutta yksi tapa niin kuin todella yksinkertainen on se, että kun kaikki on vastannut niihin
omiin kyselyihinsä, ja mä näytän vielä tämän äskeisen, että tässä oli nämä 5 pääpiirrettä, niin sitten näissä kaikissa asettaudutaan ikään kuin sellaiselle janalle, että jos nyt vaikka toi ekstraversio, niin se jana on se, että yhdessä päässä on niin kuin sellainen henkilö, jolla on vahva itseohjautuvuus, joka ei kaipaa hirveästi muita ihmisiä ympärilleen, joka mielellään tekee itsenäisesti töitä, ja toisessa päässä on se niin sanottu ekstrovertti, joka saa energiaa muista ihmisistä ja joka niin kuin haluaa koko ajan, että on tekemisissä muiden kanssa ja sillä tavalla, joka kuihtuu, jos joutuu olemaan yksin. Eli ääripäät introvertti, ekstrovertti ja sitten siinä puolivälissä ambivertti, eli monivertti. Eli että ikään kuin pystyy joustavasti toimimaan molemmilla tavoin. Mutta nyt tässä skaalalla, vaikka itse osuisi vaikka sinne introvertin päähän, niin se tarkoittaa silloin sitä, että se on mun mukavuusalueeni. Mä mieluiten toimin itseohjautuvasti ja itsenäisesti. Mutta se ei tarkoita sitä, ettenkö pystyisi toimimaan myös niin kuin tiimissä ja olemaan sosiaalisissa tilanteissa. Ja jokainen meistä pystyy, mutta introvertille henkilölle se on kuormittavampaa. Eli silloin se ymmärrys siitä, että koska johtoryhmätyöskentely tai tämä mun organisaation johtaminen tai tämä mun rooli tai whatnot edellyttää multa aika paljon sosiaalisissa tilanteissa olemista ja semmoista ekstroverttia toimintaa, niin mä tarvitsen sen vastapainoksi myös niitä hetkiä, missä mä saan olla itsekseni ja keskittyä siihen omaan juttuuni tai jotain. Eli ne kuvaa siis meidän henkilökohtaisia ikään kuin preferenssejä, mutta se ei ole sama asia kuin käyttäytyminen. No, mutta niin yksi tapa siis käyttää tätä työkalua on ikään kuin piirtää sen johtoryhmän portretti tai peilikuva perustuen noihin pääpiirteisiin. Ja tässä on nyt yhden ihan oikean johtoryhmän, että miten ne sijoittuu näille eri skaaloille. Eli tuossa on nyt ne 5 pääpiirrettä ja sitten näette siellä on miinus, yhtäsuuruusmerkki ja plussa ylhäällä. Eli miinus on siellä ikään kuin maltillisessa päässä sitä Gaussin käyrää ja plussa on sitten siellä esimerkiksi tuossa introvertti, ekstrovertti, niin miinus on se introvertti ihminen ja plussa on ekstrovertti ja sitten se yhtäsuuruusmerkki siinä on se ambivertti siinä keskellä. Niin tämä on nyt yhden johtoryhmän, miten ne jakautui, 7 johtoryhmän jäsentä näiden pääpiirteiden mukaan näihin. Ja siinäkin yrityksessä, niin kuin kovin monessa muussakin, mutta niilläkin on voimakas transformaatio menossa ikään kuin perinteisestä toimintamallista ja niin kuin semmoista vakiintuneesta kilpailuasetelmasta siihen, että on pakko luoda uusia tuotteita ja palveluita ja pakko ikään kuin ottaa jalansijaa uusilla markkinoilla ja uusissa asiakasryhmissä ja sillä tavalla. Ja kun niitä tavoitteita vastaan peilaa tätä johtoryhmää, niin suurin osa johtoryhmästä on niin kuin, ei uutuushakuisia, vaan on säilyttäjiä, joiden mielestä tuttu ja turvallinen ja hyväksi todettu on hyvä. Ja niin kuin, että ei kannata lähteä hötkimään. Ja tuolla tämän uutuushakuisuuden toisessa reunassa tuo yksinäinen ykkönen tuo plussassa, niin on siis sen johtoryhmän se niin kuin new business-johtaja. Hän niin kuin yksikseen koittaa siellä kehittää uutta ja sille on asetettu voimakkaat strategiset ja operatiiviset tavoitteet ja niin kuin iso osa koko johtoryhmän kannustinjärjestelmistä on kiinni siinä, että miten nämä uudet tuotteet ja palvelut lähtee. Ja hän yksin raahaa sitä rekeä siellä, kun melkein koko muu johtoryhmä on säilyttäjiä eikä uudistajia. Sitten lisäksi siinä samaisessa johtoryhmässä iso osa on aika nopeita reagoimaan, eli aika äkkiä niin kuin ärähtää tai niin kuin reagoi, ja sitten on matala mukautuvuus, eli kompromissien teko ei ole hirveän helppoa tässä johtoryhmässä. Niin pelkästään jo tätä peilikuvaa vasten, niin sitten kun kysytään, että jos me nyt sitten niin kuin peilataan tätä niihin meidän strategisiin tavoitteisiin ja siihen, mikä meidän tehtävä johtoryhmänä on, niin mitä me nähdään tässä? Ja kuten sanottu, mä en ole siellä niin kuin sanomassa, että väärät ihmiset johtoryhmässä, vaan että jos nämä on ne meidän tavoitteet ja tältä tämä näyttää, niin mitä kyvykkyyksiä me tarvitaan tässä johtoryhmässä, että me päästään niin kuin noihin tavoitteisiin? No meidän täytyy jollakin tavalla taklata se, että
monelle meistä toi niinku uuden tavoittelu ei ole tyypillistä. No miten me tuetaan sitä yhtä ihmistä siellä? Miten me käydään näitä keskusteluita? Miten me otetaan mukaan siihen muita? Tai niinku, että miten me muokataan toimintaamme, jotta me helpotetaan tätä yhteistä tavoitettamme? Ja tämä oli aika silmiä avaavaa, ei pelkästään sille, joka on yksinäisenä ykkösenä tuona, niin kuin, että okei, no nyt mä tajuun, miksi tämä on näin raskasta, mutta myös noille 4 ja 5 tuolla, että okei, että tämä on mulle, niin kuin, tämä on minulle haastava tilanne ja mun täytyy kehittyä johtajana, jotta mä pystyn parhaalla mahdollisella tavalla pärjäämään tässä roolissa ja näissä tavoitteissa, jotka on meille yhteisiä. Yhdestä kuvasta näkee jo näin paljon. Ja ajatelkaa, mitä sitten saa, kun me käydään näitä syvällisemmin läpi ja mennään niihin alapiirteisiin, jotka on sitten vielä niin kuin aika paljon detaljoituneempia. Niin se on yksi työkalu, yksi niitä diagnostiikan työkaluja. Sitten toinen on Patrick Lencioni, tämä High Performing Team, joka on varmastikin monelle teistä tuttu, varsinkin jos olette NBF:ssä ollut viime vuonna, niin Lencioni oli siellä puhumassa. Eli hän puhuu tästä, että tavallaan toimivat ja hyvin niin kuin performoivat tiimit rakentuu tämmöisen niin kuin pyramidin päälle, josta alimmaisena on luottamus muihin. Ja sitten kun on luottamusta, niin sitten voidaan käydä konflikteja. Ja sitten vaikka ollaan eri mieltä asioista, niin sitten sitoudutaan siihen päätökseen. Ja sitten accountability on siis ei pelkästään niin kuin accountability johtoryhmäläiset versus toimitusjohtaja, vaan ikään kuin tämmöinen peer accountability, että sitten kun me oikeasti ollaan komittoituneita ja niin kuin tuetaan toinen toisiamme ja halutaan pärjätä yhteisenä joukkona, niin sitten me myös sparrataan toinen toisiamme ikään kuin luontaisesti ja organisesti, eikä niin, että toimitusjohtajan täytyy sanoa, että no miten sulla menee, vaan että se on ikään kuin semmoinen luonteva sparraaminen ja vastuunjako, jolloin sitten myöskin tulokset ovat yhteisiä tuloksia. Eli tiimin tulokset, ei sen oman yksikön tai liiketoiminta-alueen tai divisioonan tai mikä se onkaan. Ja tätäkin voidaan käyttää monella tavalla. On niin kuin keveitä tapoja käyttää tätä. Ja sitten on vähän, niin kuin, ei raskaampia, mutta detaljoituneempia tapoja käyttää. Eli on olemassa semmoinen itsearviointityökalu, johon taas kaikki voi vastata. Siinä ei mene kuin 5 minuuttia, kun siihen vastaa. Ja sitten saadaan ikään kuin jokaisen tason lähtötilanne, sen johtoryhmän kokemus siitä, että miten meillä nämä tasot toimii. Ja tässä on yhdestä, no joo, tässä oli vielä näitä selityksiä, mutta mä hyppään näistä nyt yli. Mutta tässä on yhden johtoryhmän, taas ihan eri firma, ihan eri toimialalta, mutta tehtiin niiden kanssa, että mikä oli se heidän kokemansa lähtötilanne. No numeroilla ei ole nyt niin väliin, ne on siitä kyselystä, mutta tämä on ikään kuin liikennevalologiikka, eli vihreä, keltainen, punainen, paitsi että tässä johtoryhmässä ei ollut vihreitä ollenkaan. Eli keltainen on, että no toimii meillä jotenkuten, ja sitten punainen on se, että ei toimi meille. Ja sitten meillä oli tällainen lähtötilanne sen johtoryhmän kanssa, että tässä on se, mitä te olette vastanneet. Ja toki me oltiin silloin käyty vähän syvällisemmin läpi että mitä nämä on nämä asiat, että ihmiset ymmärsi, mitä ne on. Mutta sitten mä pistin esiin tämän, että tältä tämä nyt näyttää, ja sitten me lähdettiin työstää sitä. Ja tavallaan taso kerrallaan aloitettiin tuon luottamuksesta, että mitä se tarkoittaa ja minkälaista käyttäytymistä se meillä niin kuin edellyttää, että meillä tulee olemaan, tai että me vahvistetaan tätä luottamusta. Ja näitä voi käydä siis niin kuin taso kerrallaan, ja niin se itse asiassa se Lencioni, jos mennään puhtaasti by the book, niin pitäisikin mennä niin kuin yksi taso kerrallaan. Mutta mun kokemus on se, että eihän elämä ole sellaista loogis-rationaalista, vaan kyllä me sitten käsitellään ikään kuin tarpeen mukaan myös kaikkia tässäkin suunnassa. Että se on taas sitten sellaista orgaanista, että mitä se tilanne, se johtoryhmä juuri siinä workshop-päivässä, missä me ollaan, niin mikä on järkevä tapa käsitellä näitä. Ja siinä tulee sitten se fasilitaattorin ammattitaito tietysti, että miten lukee sitä tilannetta ja pystyy vetämään sitten jostain takataskusta jonkun toisen keskustelupohjan tai harjoituksen, jos tuntuu, että nyt tästä tarvitaankin tätä. Ja sitten on vielä yksi, en mene tämän syvemmälle, mutta halusin vain mainita, että sitten on esimerkiksi se, mikä nyt on tosi paljon kaikkien huulilla, on tämä psykologinen turvallisuus, niin siihen mä oon tehnyt myös tällaisen mahdollisimman konkreettisen työkalun, jolla taas päästään ikään kuin saadaan se kanvaasi, että tältä tämä nyt meidän johtoryhmässämme näyttää ja tuntuu. Ja sitten me voidaan mennä noihin sisään ja miettiä, että no mitä tämä nyt, miksi näin ja mitä tälle asialle voidaan tehdä.
Eli pointti on oikeastaan se, että työkaluja kyllä piisaa, mutta enemmänkin se on se, että mitä tarvitaan, mitkä on ne tavoitteet, mitä tavoitellaan, mikä on se kitka, millä se saadaan ikään kuin näkyväksi se kitka, jotta päästään puhumaan siitä. Ja mä aina sanon, että se on loppujen lopuksi ihan sama, mitä työkaluja me otetaan. Ihan sama, onko se Lencioni pyramiidi vai mikä Andasin matriisi tai mikä vaan. Sillä ei ole mitään väliä loppujen lopuksi, vaan väliä on niillä keskusteluilla, joihin se työkalu meidät johtaa. Että päästään puhumaan oikeista asioista. Ja sitten ja tavallaan se niin kuin touch and feel on se, että valitsee sellaisen työkalun, että se vie sinne oikeisiin keskusteluihin ja oikeiden aiheiden äärelle. Mutta lopulta se työkalu on vaan nimensä mukaisesti työkalu. Ja tärkeintä on se, mitä sillä työkalulla tavoitellaan ja saavutetaan. Ja lopulta on niin, että sen johtoryhmän ikään kuin kantokyky, semmoisten hankalien niin kuin tilanteiden ja asioiden kantokyky, mutta myös niiden hankalien kokemusten ja niin kuin eriävien mielipiteiden ja kaiken sen, mitä paremmin se johtoryhmä pystyy kannattelemaan sitä, niin sen paremmin se organisaatio kykenee toimimaan. Ja tämähän on se, mitä me haetaan tietenkin niillä hankkeilla, että me edesautetaan sen organisaation toimintakykyä ja sitä kautta tehokkuutta ja tuloksentekokykyä. Ja loppuun vielä pistin tästä, mä otin screenshotin Andasin nettisivuilta, että jos haluaa mennä katsomaan vielä, että minkä tyyppisiä niin kun, toimeksiantoja mä teen, ja näitä mä vähän mainitsinkin tässä, mutta nimenomaan nyt tähän johtamiseen liittyen, niin on toi one-to-one coaching, ja sitten on tämä tiimien fasilitointi, ja sitten luonnollisestikin monenlaisia erilaisia puhuja toimeksiantoja sekä johtamiseen liittyen, että sitten siihen työkykyyn ja työhyvinvointiin liittyen. Tässä kohdassa sanon kiitos. Voidaan kohta keskeyttää tuo nauhoitus ja sitten käydä keskustelua, mutta mä haluan vielä sanoa tästä kuvasta. Ehkä huomasitte, että mä käytän kuvituksena aika paljon luontoon liittyviä kuvia, ja tämänkään kuvan valinta ei ole sattumaa. Tässä on kuvattu puita alhaalta päin, jotka tavoittelee taivaita ja jotka kaikki kasvaa niin kuin yksilöinä, mutta kuitenkin yhtenäisenä metsänä, ja sehän kuvastaa aika hyvin sitä johtoryhmää. Mutta sitten tässä näkyy sellainen ilmiö, jonka nimi on englanniksi crown shyness. Mä en tiedä, mikä sen nimi on suomeksi, mutta se tarkoittaa sitä, näettekö, että noi puut, niiden oksat ja lehvästöt ei kasva yhteen, vaan ne jättää tuollaisia, ne ikään kuin mukailee toistensa muotoja ja jättää tuollaisia rakoja tonne. Ja sitä ei olla ihan varmoja, miksi puut luonnossa tekee niin, mutta se on ihan yleinen ilmiö. Mutta yksi selitys sille on se, että jos ne kasvaisi kaikki niin kuin maksimimittaansa ja niin kuin kiinni toisiinsa, niin sieltä ei pääsisi auringonvalo läpi. Eli ne varjostaisi kaiken allansa, jolloin kaikki siellä alla kuihtuu. Eli ne huomioi toinen toisensa ja ne mukautuu ja ne kaikki niin kuin kasvaa mahdollisimman hyväksi. Mutta silloin se metsä voi paremmin, kun ne ei niin kuin yliaja toisiaan ja kun ne ei varjosta toisiaan. Ja mun mielestä tämä kuvasta on niin kuin todella hyvä metafora myös toimivalle johtoryhmälle, että kaikki saa kasvaa siihen mittaan, mihin kasvavat, ja ikään kuin ylöspäin on tilaa, mutta täytyy huomioida toiset ja mukauttaa toiset, jotta se organisaatio siellä alla voi mahdollisimman hyvin. Kiitoksia.